T343, kinkkien kasitilin premi, mun ainut kasitilin premi, joka mulla on, jolla on, ja täällä on 8-9 matchmakingi, eli tää ei enää koskaan kymppitelijä. Mukana on Nikke IS6, joka on mun mielestä tosi tyylikkä näköinen vaunu. Paljon tyylikkämmän näköinen kuin KV5, mun mielestä. Mutta se on vain henkilökohtainen mielipide. Ja kato, aivan kiveä päitä. Mulla edelleen on pientä lakia tässä 17 ensimmäistä pelatussa peleissä, koska mulla edelleen on taustalla se vielä selvät 3 tuntia, niin sitä enemmän on known video. Tää siis on tuossa pemitankki, tässä on kova alfadamake, mutta lävistä se mikä erikoinen, 175 vaan. Ja sitten tää lataa ikuisuuden ja tää kovinkaan tarkka. Meillä lähti ja tuossa muuten vielä toi statsit. Ja toki on hiittiä, eli High Explosive Antitankki, josta mä en tykkää lähelläkään niin paljon kuin APCR:stä. Ja meillä lähti tosiaan paljon etelää, eli etelästä läpi on sitten se idea. Koska näin moni lähti etelään, niin sieltä on pakko päästä läpi. Meillä on pohjoissa A9 516 skuttina, mutta sen skuttaaminen on vähän niin ja näin, koska siellä ketään ketä pystytään siellä taas tukemaan. Sen takia Nikke sanoi, että don't kill yourself, koska meillä ei ole ketään ketä pystyy ampumaan sinne sen valottamia kohteita. Jossakin tuolla piirteitä, jos loppuu tuon punaiseen viivaan, mikä mulla näkyy täällä, niin mä en näe tota vielä. Se on type 59, joka on tästä se parempi versio, mutta sitä ei enää saa. T29 kupola. Oi, oi, osu! Uskomatonta tällä tarkkuudella, mikä tässä on. Ja dispersionia ei tullut yhtään, niin se osui siihen. Toi on niin sanotusti kyllä sanoi se, että toi oli täyttä tuulia, että mun todennäköisesti osuus siihen oli varmaan ehkä 10%, jos sitäkään. Uudestaan, ottaa vaikka tuosta toi. Tää oli tosi idioottimainen ratkaisu multa, mennä tuohon kukkolle kurkkaamaan. Mä toivon, että sit tulee mulle spottia. Aha, LHM. Kuinka yllättävää, että sellainen osuu meikäläiseen. GV Panteri, mielenkiintoisessa paikassa. Nyt pitäisi osua. Ja riitti. Meni vähän sen oikeassa alakulmaa retiklessä, mutta riitti silti osumiseen. Ja siellä on plotti 28. Se on mun mielestä aika vaikea vastustaja. Mä en saa sitä oikein läpi, ainakaan ennen kuin edestä päätä. Mutta siellä on toi toinen, niin mä mieluummin ammun sitä. TD kuin TD. Ja sitä paitsi se tuli jo aikaisemmin jo haavoitettu, niin saadaan se mieluummin pois kokonaan. Sitten nyt ajetaan niin mä luotan siihen, että mua ei nähdä, niin mä ajan suoraan kylki edellä tosta. Yritän saada TS3 näkyviin. Ja nyt näkyy pieni lakipiikki. Mä nyt liikata ihan pikkasen eteenpäin, mutta se meni ihan järkyttävän paljon. Ja se ei todellakaan ollut tarkoitus. Mulla täytyy liikata ihan minimaalisesti eteenpäin, mutta lakipiikki iskee meikälle, niin mä olin tosi eteen. Ja hyvä, etten kuollut siihen. Oikeasti tosi hyvä. Tää kouluttaa myös mun BZ120 miehistöä ja aikanaan sen kyyppitilin, eli sen takia mulla tää on plus, että tää niin menee näiden IS6, KV5 ja näiden kanssa niin samaa platuunaa hyvin. RHM, osuusko? Mut nähtiin, ja toivon, että se ei pääse ampumaan mua. Ja toivon myös, että katosin näkyvistä. Lähetään jahto toi IS3. Mä pelkään koko ajan, että se RHM ampuu mua kylkeä tästä näin tappaa, mutta onneksi on muitakin kohteita. Ah, kato, hehe, nyt lähtee. Ah, joku ehti ampua ennen mua se. Mä olisin päässyt ampua tykki toinen takaosa, siitä olisi mennyt varmasti läpi, että se olisi kuollut. Mutta, minkäs teet, joku muu ehti ampua ekana. Ja T342, joka on tästä se normaali versio, joka on parempi kuin tämä, sen saa sen nopeamman putken, mikä vissiin lävistääkin enemmän. Tai sitten sen saa laitettua tällaisen kytykin kanssa, mitä kukaan ei tee, koska se ei kannata. Sitten tästä kukkulaa ylitte, nopea spottaus, mitä näkyy. Kato, LHM putki väärää suuntaa, pääsen ampumaan sitä. Jos se olisi ollut putki mua päiten, mä en ole sen nopeasti takaisin ja toivon, että se ei osu. Näin, ja sitten käpille, koska nekin on aika pitkälle meidän puolella hyökkäyksessä, niin jäädään tänne.
ja sieltä tulee loput. Tuo on upea tuo IS-6. Tykkään sen ulkonäöstä. IS-3 on tietysti tyylikkään näköinen. Ja Testo 50, ST1, ne on kans hienoja. Meidän klaanissa aika moni grindasi sen IS-6 läpitte. En nyt muista tarkkaan lukua, kuinka moni. Mutta aika moni se veti niin sieltä ja sai sellaisen itselleen. Itsellä ei ollut mitään intoa lähteä siihen mukaan. Tässä oli KV1:ssä. Nollissa. Ehdin ampua, mutta ei osunut. Mutta tästä meikäläinen nappasi parhaat pisteet ja Nikke oli muistaakseni toinen vai kolmas, mutta tällainen ottelu tällä kertaa ja tämä on varmaan viimeinen tämän päivän ottelu. Mutta tietysti jälkiluudussa niin siinä näkyy kaikki mun tuona päivänä pelaamat pelit, niin siitä tiedot löytyy, siitä näytä lisää kohdasta, niin sitten löytyy linkki, sit kun painaa. Tällä kertaa, tällainen tällä kertaa, siinä se on kuitti.